täällä liukasta, kun teidän jaksaa sukata tää auto. Kattoo aivan ihmeessä, kun meikillä kamera pääsee. Kamera pääsee tällä ajelilla. Tää öljyä kävel lisäämään tähän. Sä... Joo, nyt alkoi vilikkuukin ton öljyvalo nyt sopivasti. Sopivasti alkoi samantien vilikkuukin ton öljyvalo. Ainetta tankkiin ja... Tota juuri. Käyvän lisäämässä öljyä tähän koneeseen ja... Sitten vois laittaa tuota noin... Tämän napin tänne oveen. Se ei oo oikein muuta hommaa se nyt. Vissiinkään. Ärstyvä pitää tuo musiikki ottaa niinku huomioon, että ei saisi oikein soija mitään. Tai sitten jos soi, niin pitää olla koko ajan itse äänensä, että se ei kuulu se musiikki silleen kovin. Muuten lähtee saman tien mainokset. Onpa liukasta. En näin vuoja tuo ovi, kun meikä nosti sillä tunkilla sitä. Tai ehkä saattaa se ehkä vähän vuotaa jostain, mutta ei niinku enää selvästikään niin paljon. Ennen se vuoti ihan kunnolla, niin kun se on ollut ovi auki. Kyllä mukava ajia tämmöisellä, kun ei syö niin paljon bensaa. Varmaan puolet vähemmän syö bensaa, kun se itse. En tiedä mitä hän... Olisiko tämmönen jotakin 7 litraa sataisia? Tää on kuitenkin aika pikku koneella, niin joutuu huuvattaa mitä joku verran. Tää mä vähän niinku miettin, että tuota nui, että ois ostanut jonkun toisen tämmösen vähän niinku käyttöauton ois ostanut ja sitten sitä Impretsasta alkanut niinku tekee semmoista harrasteautoa, että tai ois vähän niinku sitä alkanut jotenkin rakentelleen ja tekee sitä semmoista projektia, mutta kun se meni se kolarissa läjiä, niin eipä sitä enää mitään projekteja tehdä. Eikä sitä kannata laittaa kuntoon, kun siinä on ne airbagit räjähtänyt ja sitten tuota, varmaan ne venttiilit männässä ja sen jakopään takia. Ja sitten se tuulilasikin on rikki, niin olisi siinä aika iso homma. Tosi moni on niinku tota... aikonut ostaa sen koko auto ja ossaakin aikonut ostaa, mutta eipä sitä kukkaan mitään vielä ostanut. Jos joku on kiinnostunut vaikka osia ostamaan tämän koko auton, niin vaikka jossakin Instagramin DM:ssä laittaa viestiä. Sehän on tota, Tyrnävällä se auto, että tässä Oulun lähellä tosiaan tuo Impreza. Mä teleporttasin tuolta autosta tänne talliin, niin onpa tämä lumeisa tämä. Tsekataan öljytilanne. Kastuuko tikku? Toivottavasti. Oho. Just kastuu tämä tikku. Joo, kyllä se on. Tää on melkoinen öljypaltin tää auto. Jaa, no en olisi kyllä uskonut, että noin paljon. Eipä se mitään. Tämmöstä. Paljonkohan se on polttanut sitä öljystä? No ne on nämä pikkukonneet tämmösiä. Ja tämmösen auton on mitään hyövä, etes vaihtaa öljyä. Nehän vaihtuu tässä, kun joutuu jatkuvasti lisäilemään. Priota se olisi ollut. Oliko olisi litraa? No niin, nyt ollaan jo. Melkein tuossa minimissä oltiin. No ei sinne... Ei sitten ehkä ihan 1,5 litraa ole tuota imassu, mutta kyllä se ainakin litraa on imassu. Jos kahdessa viikossa litra mennyt, niin... On se jo jonkun verran. Se on aika kirkasta öljyä, kun ei se ehdi tota...
Joutuu lisää sen verran kuitenkin, että syö öljyt tuoreena. Ottais tämän tästä irti. Tälle vähän. Noin. Nyt se on niinku siinä niin. Öljyä lisätty. Nyt on laitettu nappi tänne oveen. Litra meni öljyä, niin suunnilleen 2 viikossa. Sitä tuli vähän niinku tämmönen kuin vlogivideo melkein. Melkeinpä, mutta mä voin tehdä tänne kanavalle mitä mä haluan. Ihmeellinen tuo ovi, koska välillä vuotaa, välillä ei. Nythän tuo meinaa vähän. Tiedän mistä johtuu. Mistä liian johtuu tuo vuotaminen?